Morjesta, Paatajarit Apajamatkosta, terve. Nyt meillä on pieni ongelma, meidän täytyy saada vene pois trailerin päältä kuivalamaan. Miten se onnistuu? No onneksi meitä on kaksi. Mulla on tässä Warnin applikaatio kännykässä, joka sitten taas toi Warnin Axonin sähkövinssi tottelee tämän käskyjä ja meikäläinen sitten ohjailee tätä koko palettia tässä ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin, kuljetusköydet meillä on keulasta ja takalta irti. Tää varmistuskettinkin on irti ja meillä on kännykällä Bluetooth-yhteys tähän vinssiin. Ja me otetaan nyt vähän siitä ekaksi löysää köyttä. Tää on synteettistä köyttä, tosi vahva. Ja vapautetaan toi puola. Ja nyt kun tää on löysällä tää köysi, sen saa vapautettua. Ja sen jälkeen me lähdetään vetämään tänne taakse tätä köyttä, kunnes saadaan sen tonne ensimmäisen kölirullan taakse ja vähän siitä vielä takaisinkin päin. Mä vedän nyt varmasti tarpeeksi pitkälle tätä. No niin, ja sitten vähän kontataan. Pidetään salpakoukku tän, vaikka tässä tapauksessa toisen kölirullan takaa täältä kulkemaan. Näin. Ja tuodaan sinne eteen. Se menee kivasti siitä keskeltä. Ja kiinnitetään veneen vetolenkkiin. Ja katsotaan mitä tapahtuu, kun mä lähden kiristämään tätä köyttä. Antaa mennä tiukalle. Se liikkuu! Se toimii. Noniin, nyt mä siirryin tänne veneen takaosaan tarkkailemaan sitä, että missä kohtaa tämä peruuttava vene osuu tähän pukkiin. Mä voin joutua vähän justeeraamaan pukin sijaintia ja katsotaan mitä siinä tapahtuu. Mä avaan tämän applikaation ja lähden nyt taas kiristämään vinssiä. Näette, se laskeutuu aika mukavasti mun mielestä siinä. Katsotaan nyt vielä. Katsotaan miten menee. Nyt se osuu tähän ja se olisi periaatteessa siinä pukin päällä nyt. Ja seuraavaksi me lähdetään vetää venettä eteenpäin, niin saadaan toi keulapukki puolestaan keulan alle. Mitäs meidän etupukki näyttää täältä? Vähän voidaan siirtää sitä nyt tähän eteenpäin, noin. Ja siihen lasketaan vene. Joo. Ei paha homma. Muuta kuin koukku irti ja vene saa jäädä tähän lepäämään. Mutta katsotaan samaan syssyyn, miten tää saadaan hoidettua toisinpäin, eli saadaan vedet takas tuohon trailerille. Tietysti taas kännykän ja tuon Warnin vinssin avulla. Nyt pystytään kiristämään tuota vinssin vetoköytä tästä applikaatiosta ja samalla mä peruutan pikkasen, niin se pitäisi kyllä mennä sinne trailerin päälle toi vene. Joo, täällä näyttää ihan hyvät. Meillä on tää venepukki, etumainen venepukki irti ja sillä ei mitään virkaa, se voisi ottaa pois, mutta meillä on nyt semmoiset venepukit, että ne ei mahdu tästä kallistamalla pois alta. Täytyy kulkea se koko matka tonne perään saakka tuossa edellä, kun peruutetaan tätä autoa ja samalla vedetään tuolla sähkövinssillä venettä trailerille. Nyt saadaan ne molemmat pukit tuolta perästä pois. Alussa mä jouduin siinä vähän peruuttamaan, että saatiin se vene kulkemaan niitä kölirullia pitkin, mutta sitten kun saisin kunnolla päällä, niin loppumatkahan mä vedin pelkästään tällä vinssillä tuon veneen tähän trailerille ja taas matka jatkuu.